tällä kertaa Tullasin käytettyjen autojen juttusarjassa testaamme sedan-mallisia autoja. Tämä sedan-mallinen Mercedesin 300 hybridi on ajettu 120 000 kilometriä 8 vuodessa. Pikkasen auki 20 hintaa, mutta katsotaan miten monimutkainen tekniikka Stuttgartista pärjää. Mercedeksen hyvin varhaisen vaiheen hybriditekniikka on muuten siitä jännää, että tämä autohan ei suoraan sanoen ihan kauheasti sähköllä kulje. Lähdetään sammuttelemaan moottoria tuolla liikennevaloissa ja sitten ehkä ensimmäisen puoli metriä ajaa sähköllä, mutta sen jälkeen sähkö toimii vaan lähinnä avustavana tekijänä tuossa auton liikkumisessa. Dieseliä palaa jonkun verran, mutta on tietysti voimaakin ihan mukavasti. Sitä mä jäin edelleen miettimään, niin kuin äsken sanoin, että on 8 vuotta vanha auto, jolla on näytty vain 120 000 kilometriä. Siis kuka ostaa dieselhybridin ajakseen reilun 10 000 kilsaa vuodessa. Ja löytyyhän se selityskin sille, minkä takia autolla on ajettu niin vähän. Kysyin äsken, että kuka ostaa tämmöisen dieselhybridin ajakseen vaan reilun 10 tonnin vuodessa, mutta ilmeisesti joku semmoinen henkilö, jonka maassa ei ole sellaisia alkukantaisia toimintoja niin kuin autovero tai dieselvero. Tämä on nimittäin 2018 kesällä tuotu Belgiasta Suomeen. Ajattelin tuossa maalinpaksuusmittarilla äsken Mercedeksen korjaa ja näyttäisi siltä, että auto on tehdas maalissa kauttaaltaan. Maalinpaksuudet on sen verran tasaisia ja sen verran semmoisessa toleranssissa, mikä tiedätte Mercedeksellä suurin piirtein on tähän aikaan tehtaalla ollut. Alhaalta auto näyttää myös tosi siistiltä. Täällä ei enää ruostetta oikeastaan missään, ihan tuolla muutamassa pienessä paikassa apurungoissa ja akselistossa ihan kevyttä pintaa, mutta muuten tosi siistin näköinen. Ihan kuiva myös alhaalta, ei näytä vuotava yhtään mitään. Kaikki puoli hyvän näköinen paketti. No, näistä vanteista voi tietysti olla montaa mieltä. Nangangin kesärenkaat on edessä kohtalaisessa kunnossa ja takana niillä ehkä ajaa nyt vielä ensi keväänä karkeat asfaltit pois ja sen jälkeen ehkä voisi sitten vaihtaa ainakin taakse uudet kesärenkaat. Näissä Nangangin Noble Sport renkaissa on muuten semmoinen hauska juttu, että toi leima, mikä osoittaa sen renkaan paistopäivämäärän, niin se on aika erikoinen. Tästä voi nimittäin valita ihan vierekkäin olevista kahdesta tunnuksesta, että onko rengas valmistettu viikolla 31 vuonna 2005 vai viikolla 51 vuonna 2018. Itse ottaisin tällä jälkimmäisellä leimalla, mutta siinä ne molemmat on. Siistikuntoinen kori, niin kuin äsken mainitsin. Oikeastaan ainoat kauneusvirheet löytyy tuolta etupuskurista, jossa on muutama hentonen pieni naarmu tässä oikealla puolella. Sekä tästä takapuskurin pyöränaukon kohdasta. Se on niin kuin pikkasen lakkahilseily tuosta kohdasta. Että tiedä, onko se osunut johonkin, mutta ei se kyllä vaikuta siltä, että totakaan olisi missään vaiheessa uusittu tai maalattu. Että se on ihan niin kuin kaikin puolin vaikuttaa tehtaan pinnalta. Päivän yleisömme kohahtaa yllätyksestä, kun kerron, että paikkapullo on vanhentunut heinäkuussa 2016. Nastarenkaat on merkkiä Triangle ja ne löytyy tuolta Mercedeksen omilta alkuperäisiltä aluvanteilta. Niissä on pintaa ja piikkejä ihan kohtalaisen hyvin, että kyllä niillä tossa mielessä ajaa vielä. Täytyy sanoa, että tokkopa parempaa E-sarjan Mersua 20 tonnilla mistään saa. Melkoisen hyväkuntainen yksilö, vähän kilometrejä, täällä on varmasti vielä ajoa huomattavan runsaat määrät edessään. Jos haluatte löytää edestänne puolestaan Tullasin videoita, niin tuosta kanava seurantaan ja tuosta meidän joku aikaisempi video pyörimään. Moro!